Moimme. Morjesta, Joni. IFK Mariahamnissa eletään jännittäviä aikoja. Vältitte suoran putoamisen runkosarjan viimeisellä kierroksella viime lauantaina voittamalla Kotkan 2-0 vieraissa. Tänä iltana on sitten vuorossa ensimmäinen osaottelu liigakarsintaa Gnistania vastaan. Ja palataan siihen tuossa hetken kuluttua, mutta viivytään ensin hetki tuossa viime lauantain Kotka-pelissä. 2-0 voitto vieraissa. Se mahtoi olla aikamoinen helpotus. Oli se, että siinähän meillähän oli tavoite päästä sieltä karsintoihin ja niin päästiinkin, mutta se oli pakko sanoa pojilta niin kuin todella upea varsinkin se eka puolen aika, että kun miettii, että missä tilanteessa sellainen suuri suoritus tulee, että luotin 3-4 todella hyvä maalipaikka, niistä pari maaleja ja sitten pystyimme puolustamaan se toinen puolen aika ja tehtiin senkin nöyrästi koko jengi, että siinä mielessä todella tyytyväinen ja kuten sanoit, helpotus iso sellainen. Joo, ja se näytti kuitenkin, että teillä oli aika kivasti kontrollissa se otto. Joo, kyllä se oli näin, se alku oli sen verran vahva meiltä, sanotaan näin se 10-25 minuutti, silloinhan luotin 3-4 hyvää paikkaa ja ihan pari melkein täpin maalia tuli siitä. No se eka oli kyllä, ei niin helppo, mutta loistava pusku Tukolta, mutta se toinen oli täpin ja siinä oli Sidin todella hyväkin paikka, missä ne maaliviivalta, että 15-20 minuuttia oli ehkä se parasta, mitä ollaan nähty tänä vuonna IFK:lta, ja sitten tuollaiseen paikkaan, että sellaista tulee, sehän on niinku ihan mahtava valmentajana nähdä. Joo. No, tänä iltana on vuorossa sitten liigakarsina avausottelu Gnistania vastaan Helsingin Oulun kylässä. Aloitetaan sillä, että mitä te tiedätte Gnistanista? No, suhkoht hyvin tänä päivänä pystyy kaikkien niin kuin scouttausohjelmien kautta saada tietoa ja kaikki pelit kuitenkin näkyykin. Viime vuonna olin Jarossa ja silloin pelattikin Gnistani vastaan pari sen otteita, oli jopa pari kolme kertaa. Et siinä mielessä suhkoht tuttu joukko, aika samat pelaajat kuin mitä oli viime vuonna. Ja se mitä puhuu niiden puolesta on se, että nehän ovat tottuneet siihen, että voitosta voittaa menee niin kuin se kausi ja siinä kärjessä aina ollut. Ja meillä sitten niin kuin toisinpäin se, joka sitten puhuu niin kuin meitä vastaan, on just se, että meillä on ollut vaikea niin kuin voittaa ja ei ole tänä vuonna vielä voitettu kaksi pelää peräkkäin. Et esimerkiksi se olisi hyvä päivä tänään saada se eka kertaa se toinen voitto heti sen voiton jälkeen. Joo. Minkälaista palloa Gnistan pelata? Mut ollaan näin päin, että minkälaisia ottelukuvaa sä oot valmistanut joukkueesi? No Gnistanhan hyökkää voimakkaasti aika isolla numeroilla hyvä pallon kanssa. Et niillä on se koko puolustuslinja keskikenttä ovat hyviä pelaajia pallon kanssa varsinkin. Ja sit hyökkäys on yksi iso kaveri Markkanen ja sitten on Latonen, joka viime vuonna oli IFK:ssa, mutta on selkeästi nostanut tasoa niin kuin tälle kaudelle. Ja sitten löytyy, anteeksi, joko Sukunda tai Sar Voivalin, missä on sitten vähän enemmän vauhtia ja suoraviivaisuutta, mutta hyökkää isolla numeroilla. Ja niiden peleissä on yleensä ollut, että aika paljon maalipaikkoja molemmissa päissä on ollut. Joo. Minkälaista ottelukuvaa sä ennustat tähän? Oletteko te pallon päällä? Lähettekö te tavoittelemaan niin kuin pallonhallintaa vai miten sä näet tämän? Ei, sellaista ei olla lähdetty tavoittelemaan nämä viimeiset 3-4 peliä, kun on pelkästään ollut tulosta, mitä haetaan. Et me mennään sillä samalla viiden linja tai 3-4-2-1, jos sen haluaa kutsua sillä tavalla. Tärkein on mun mielestä se, miten olen pojille sanonutkin, että pitää olla nöyrä työnteko ja pitää niin kuin tehdä se puolustussuunta hommat yhtä hyvin kuin nämä kaksi viimeiset pelit. Lahtea vastaan ei ollut kuin 8+ veskari ja silti nolla pysyi. Ja viime peli oli kaikki 11 kentällä ja hyvin, hyvin muoto liikkuu ja puolustaa. Se on niin kuin se eka juttu, että ensin se pitää olla kunnossa, koska muuten mä oon ihan varma, että Gnistan pääsee iskemään maalia tai ainakin maalipaikkoja meitä vastaan, jos sitä homma ei tehdä niin kuin todella hyvin. Eli siitä niin kuin lähdetään. Ja sitten mä oon melko varma, että silloin kun ne hyökkää aika avoimesti, että meillä tulee sekä vastaiskupaikkoja, mutta myöskin erikoistilanteesta veikkaan, että me pystyisimme vähän luoda tänään
Ja jos saadaan jalat liikkeelle, kuten oli viime peli, aika hienoa hyökkäyspele oli varsinkin se eka puoliaika meiltä, että jos noin pari-kolme asiaa osui kohille tänään, sitten mä veikkaan, että tulos jopa voisi suosia meitä. Joo, teillä oli jonkunasteisia haasteita rosterinne kanssa ennen KTP-ottelua. Mikä tilanne on nyt? Joo, en siellä ennen oli vähän loukkaantumassa. Nyt on Sumosalo pois ja Kubron, että ne tippui viime pelistä pois. Hyvä juttu on, että Timi Lahti on sitten takaisin, että ainakin yksi kaveri siihen puolustusmuotoon saadaan lisää. Ja sitten Daniel Enqvist näytti viime pelissä, että pärjäsi hyvin silloin, kun tuli Mikon tilalle ja Mikko siirtyi topparin paikalle. Että Daniel sitten aloittaa vasemmalla tänään ja on pärjännyt hyvin. Että luotaan siihen, että kaverit pystyy ja hoitaa homman. Joo. Miten sä näet, mihin pelin osa-alueeseen tämä illan Gnistan matsi ratkeaa? Mä sanoisin näin, että se ratkeaa siihen, että pystymmekö me meidän pelissä olla niin kuin, kuten sanoin, tarpeeksi nöyrä puolustussuuntaan. Eli jos liikutaan muodossa hyvin ja näin, sitten mä luulen, että Gnistanille tulee olemaan aika vaikea kuitenkin luoda paljon paikkoja meitä vastaan. Ja sitten pystymmekö olla yhtä terävä sitten omassa pelissä ja vähän hyödyntää vastaiskut vähän paremmin. Eli tänä päivänä tai tähän pelin ennustan vähän sitä, että Gnistan ehkä vie ja pitää palloa pikkasen enemmän. Ja se on mulle ihan ok, kunhan me tehdään paikoista maaleja ja ei päästetä niitä tekemään. Kiitos Jimmy näistä sanoista ja onnea illan koitokseen. Jees, kiitos sulle. Kiitos. Kiitos.